Tervetuloa Myyntipodiin ja meillä on tässä jaksossa aika mielenkiintoinen vierasjakso tuloillaan ja mitä me tullaan puhumaan nyt tämän jakson osalta, niin tämä on itse asiassa aika mielenkiintoinen siltä osin myös, että nyt ollaan tässä tällä kertaa Pasilassa videonauhoittaa tätä podijaksoa myös poikkeuksellisesti, mutta sen lisäksi niin oikeastaan se teema on nyt sellainen, että vaikka meilläkin alkaa Myyntipodissa olla jo nyt kaikkinensa, mitä mä sanoisin, yli 80 tuntia, taitaa olla puhetta, niin me ei oikeasti olla missään jaksossa paneuduttu tähän kyseiseen teemaan ainakaan hirveän syvällisesti, ja nyt viimeistään on se aika. Ja tietysti mikä se teema nyt on, niin mä nyt paljastan se tässä kohti. Tullaan puhumaan strategiasta. Toivon mukaan ei tragediasta, vaan strategiasta. Ja ennen kaikkea, mitä se strategia on nyt niin kuin myynti ja markkinointityössä. Ja tietysti kun mä niin kuin mietin oikeasti niin kuin Suomessa, että kuka henkilö mulle tulee ensimmäisenä mieleen strategiasta, niin kyllä se vaan on Riikka Tanner. Eli tervetuloa tähän meidän vierasjaksoon, Riikka. Messi. Loistavaa. Kiitoksia Kert. Ihan mahtavaa olla täällä. Yes. Hei, avatko Riikka vähän, mä itse asiassa just vähän muistelin, käytiinkin läpi, että miten me tutustuttiin. Siitä nyt varmaan ekan kerran, kun me ollaan niin kuin kohdattu, taitaa olla jo joku, ehkä olisiko 4 vuotta ja näin, mutta kerro vähän ehkä porukalle, kelle et ole niin tuttu, että kuka on Riikka Tanner ja mistä Riikka tulee? No niin. Mähän olen siis yrittäjä, konsultti, tietokirjailija. Nämä on vähän niin kuin teemoja, mitä meitä tässä niin kuin yhdistää ja ollaan varmaan alun perin niin kuin tutustuttukin näissä merkeissä jollain tavalla kirjoihin liittyvissä kuvioissa. Ja mä oon tehnyt tosiaan kohta 20 vuotta liikejohdon niin kuin kehitystä erilaisissa strategisissa niin kuin tehtävissä. Ja kaikessa siinä oikeastaan tekemisessä on aina ollut niin kuin punaisena lankana muutos. Eli se on, kun me halutaan muuttaa jotain. Et se on tavallaan kulkenut koko mun niin työuran niin läpi. Mutta tein ensin ehkä yhden uran, niin korporaatiouran teknologiayhtiö Fuitsussa. Kerkesin olen siellä aika pitkään. Sen jälkeen mä oon ollut konsulttina sitten vähän niin pienemmissä tämmöisissä management consulting, ehkä boutique-tyyppisissä toimistoissa ja firmoissa. Ja sitten tosiaan nyt reilu vuosi sitten niin hyppäsin omilleni vihdoinkin. Miltä se nyt tuntuu? Mulla oli 3 vuotta itse asiassa, kun hyppäsi omilleen. No siis kieltämättä täytyy myöntää, että siis paras päätös ikinä. Totta kai täytyy olla aina sillä, että koskaan ei saa sanoa ei koskaan, etteikö palaisi niin kuin vielä palkkaduuniin. Mutta tässä kohtaa tuntuu siltä, että se on niin kuin tosi hyvä valinta. Kyllä mun täytyy sanoa, että yhdyn tähän sanontaan myös. Mä oon kanssa henkilökohtaisesti 3 vuotta nyt ollut yrittäjänä, niin onnellisin kuin koskaan. Et siinä mielessä kyllä samaistun. Siinä on se vapaus. Nimenomaan. Se vapaus ja ehkä just se, että tekee itselle ja intohimosta. Ja intohimosta. Ja tämä on just tämä, että ehkä sitten nimenomaan se teema, niin kuin strategia ja muutoksen johtaminen, että nämähän on just sitten mulle niitä nimenomaan intohimoteemoja. Et tuntuu siltä, että koko elämä tietyllä tavalla niin pyörii näiden samojen teemojen ja kysymysten ympärillä. Et sit sen lisäksi, että tietysti tässä yrittäjyydessä tekee niin kuin sitä konsultointityötä, tekee paljon valmentamista, puhekeikkoja ja tämän tyyppistä juttua, mutta sitten mä oon aika monessa muussakin mukana. Monet saattaa itse asiassa yhdistää mut niin kuin johdon agendalla mediaan, trendiraporttiin, jota mä julkaisen vuosittain samannimisen podcastiin. Et sit tavallaan ne kaikki teemat linkittyy toisiinsa, että se, että miltä meidän tulevaisuus näyttää, minkälaiset muutosvoimat haastaa toimintaympäristöä, organisaatiot, yrityksiä. Ja sitten strategiahan on käytännössä vastaus siihen, että kun kaikki muuttuu, niin millä tavalla me pyritään sit sitä muutosta hallitsemaan, miten me navigoidaan, minkälainen suunnitelma tehdään, miten me toimitaan. Että se on ikään kuin työkalu siihen käytännössä siihen niin kuin muutokseen. Pakko muuten oikeastaan vähän sun taustoille, että kuulijallekin ja ehkä katsojalle, riippuen nyt vähän mitä muotoa tästä jaksosta käyttää ja kuluttaa, niin sullahan 2 tietokirjaa, eikö niin, takanapäin, että eka oli muistaakseni liittyy asiakaskokemukseen ja nyt tämä toka itse asiassa yhdistää meitä, joka on pakko kans sanoa ääneen, kun sulla oli tämä strategiasta käytäntöä, eikö niin, kirja ja sähän itse asiassa haastattelit mua siihen näin niin kuin myyntinäkökulmasta, joka oli mun mielestä mä muistan kun sä olit yhteydessä, voisitko sä tulla oikeasti asiantuntijana niin kuin myyntipuolet kertoa niin kuin strategiasta ja näin, niin sehän nyt on, että eikö tämä ihan oikein nyt mennyt, että 2 kirjaa sulla on niin kuin taustalla, että
Kyllä. Siis meidän ensimmäinen kirja, B2B-asiakaskokemuskirja tai menestys syntyy asiakaskokemuksesta, B2B-johtajan opas, julkaistiin. Se oli vähän tämmöinen koronavuoden niin kuin lopputuotos, niin se julkaistiin 2021. Ja nyt tosiaan tämä jälkimmäinen sitten tänä keväänä strategiasta käytäntöön. Ja siinä oli ilo sun kanssa tosiaan keskustella viimeksi nimenomaan näistä samoista teemoista, missä niin kuin tänään jutellaan. Just näin. Eli siitä, että mikä merkitys niin strategialla on myynnille ja markkinoinnille ja miten me niin kuin se nähdään ja koetaan. Kyllä. Hei, pakko niin kuin lähteä oikeastaan liikkeelle siitä, että kerro vähän, kun mäkin muistelisin, niin kuin mä muistan niitä hetkiä, kun mä niin kuin alkoi kiinnostaa niin kuin myynti. Se ei ollut ihan suoraan, mä 24 vuotta sitten rupesin tekemään niin kuin valmentajahommia, oli aika nuori poikainen vielä, niin se ei ihan suoraan vielä se myynnin kipinä iskenyt, että se oli ehkä noin muutamia vuosia. Sitten mä huomasin, että mä oon aika hyvä tuossa myynnissä, niin milloin sulla niin kuin alkoi toi kipinä niin kuin strategiaa oikeastaan, että kun säkin oot kuitenkin johdon coachingia tehnyt jo pitkään, niin milloin se kipinä oikein siihen niin kuin strategiapuoleen sulla lähti liikkeelle? Tämä on itse asiassa tosi hyvä kysymys. Mä nimittäin on aika usein joutunut sitä niin palaan niin niihin hetkiin. Sä heräsit joku aamu. Pystyykö niin tavallaan edes palauttaa semmoista hetkeä, että niin tossa se niin tapahtui. Että ihmisillähän on tyypillistä se, että me selitetään tarinoita itsellemme jälkikäteen, että miten joku asia on mennyt. Että oikeasti voi olla, että asiat on tapahtunut hyvin eri tavalla, miten me sitten niin kuvaillaan niitä jälkikäteen. Mutta sanotaan näin, että mä oon työyhteisöissä organisaatiossa useimmiten ollut se tyyppi, joka on aina löytänyt kaikesta vähän jotain kehitettävää, jotain parannettavaa. Ja se on aina kuulunut mun toimenkuvaan, että pitää nimenomaan kehittää ja miettiä, että miten asioita tehdään niin paremmalla tavalla. Ja sitten jossain kohtaa mä niin tajusin, että ikään kuin me hoidetaan tai me korjataan asioita, niin kuin tavallaan me hoidetaan oireita, mutta me ei fiksata niitä juurisyitä. Ja mitä pidemmälle mä menin sitä kelaa, että mihin mun pitää pystyä vaikuttamaan, että me oikeasti korjataan se niin kuin juurisyy, se ongelma. Ja yhä useammin mä rupesin päätyä sinne, että nämä asiat on itse asiassa niin kuin strategisella tasolla tai strategiatasolla, ne on joko niin kuin jätetty tekemättä, tai ne on niin kuin määritelty sillä huonosti, että ne aiheuttaa meille siellä niin kuin arjessa tekemisessä sit niin kuin haasteita. Eli mä ikään kuin löysin sen, että mihin mun pitää pystyä vaikuttamaan, jotta me oikeasti pystytään sit korjaamaan niin kuin ongelmia, haasteita, menestyy niin kuin paremmin tulevaisuudessa. Ja mä löysin itseni strategiasta. Ja sitten mä totesin, että tämä on niin kuin ainoa tie, että tänne pitää pystyä vaikuttamaan, jos haluaa oikeasti saada muutosta aikaan. Joo, ja mähän niin kuin sanoin, mä pikkusen varoittelin etukäteen, ja tavallaan mä tiedän, että mehän kuitenkin niin kuin pelataan samaa maalia, musta tosi järjetöntä puhua myynnistä, ettei ole niin kuin strategiaa mukana, mutta valitettava tosiasia oikeasti on kuitenkin se, että niin kuin, tiedätkö, kun mä paljon myyjien kanssa, kun on niin hands-on siellä arjessa, ja mä tiedän sen, että kun ne vähän niin kuin kantaa tiiltä näkemättä, minkälaista taloa tässä ollaan rakentaa, mutta tiedätkö, että kun mä sanon jo sanan strategia, siellä kuuluu kesken sen niin kuin yhden sanan ja kuortausta, ei kiinnosta pätkääkään, että ruvetaanko milloin tässä niin kuin toimii. Niin mitä sä niin kuin tähän sanoisit, että miksi strategia on niin kuin tärkeä myynnissä ennen kaikkea? Tietysti mä niin kuin itse mä sanon, kun mä välillä vähän leikittelen markkinointimyynti, mä näen, että ne niin kuin tavallaan mulla niin kuin nivoutuu yhteen modernissa myynnissä, ne kulkee yhdessä. Että ehkä tavallaan, jos me mietitään nyt myyntiä puhtaasti, niin miksi se on sun mielestä tärkeä? Ehkä jos mä otan niinku askeleen tuosta taaksepäin, se, että jos niinku myynnissä tai markkinoissa koetaan, että strategia ei ehkä niinku kiinnosta tai nukahtaa kesken niinku lauseen, niin eihän toi ole pelkästään myynnin ongelma. Et siis kun siellä on kaikki funktiot käytännössä, niin meillä on niinku se yhteinen haaste siinä, että strategia tuppaa jäämään vähän niinku semmoiseksi visiotason niin kuin ohueksi yläpilveksi, että se ei oikein niin kuin konkretisoidu. Ja sitä kautta, että jos et sä näe siinä sun työssä, että sillä on joku relaatio, joku merkitys sille sun niin kuin tekemiselle, mitä sä teet tänään tai mitä sä teet huomenna, niin ei se niin kuin oikein kauhean pitkään jaksa kiinnostaa. Että kyllähän ihminen, niin kuin jos ajatellaan ihan pelkästään meidän niin kuin tekemisbiologiaa, niin me mennään sillä niin kuin vaihe ykkösellä käytännössä. Me reagoidaan asioihin, mitä tapahtuu päivän aikana. Aika vähän me pysähdytään niin kuin miettimään, että no hei, nyt kun mä soitan tässä niin kuin asiakkaalle, että onko tämä nyt sitten sitä meidän strategian mukaista toimintaa, että mä teen tässä tätä, niin kuin toteutan asiakaslähtöisyyttä. Se voi hyvin olla sitä, mutta ei me ihan kauheasti jäädä niin kuin sitä pohtiin siinä niin kuin hetkessä. Me vaan niin kuin toimitaan, me suoritetaan. Että siis, niin, että meillä on niin kaikilla siis yhteinen haaste siinä, että strategiathan ei mene käytäntöön, koska ne on useimmiten semmoista niin kuin ylätason, no en mä sano höttöä, niin sulla on kova ydin, ne voi olla ihan oikeita asioita, mutta ne on sanotettu sillä tavalla, että ne ei herätä oikeastaan minkäänlaista tunnetta, eikä ainakaan toimintaa. Totta. Sitten mä just niin kuin mietin, jos nyt mennään tosi semmoisiin niin kuin kirjaoppimääritelmiä, että meillä on nykytilaa
ja sitten meillä on visio. Ja yleensä se visio asetetaan 3-5 vuoden päähän. Ja hyvä, oikein. Strategia on ne valinnat ja ne keinot siihen visioon pääsemiseksi ja näin. Niin ehkä just tästä tulee, joka on mun mielestä tosi mielenkiintoista kuulla niin kuin sulta, että mikä on sitten semmoinen niin kuin hyvä strategia, tiedätkö? Että mikä on sitten niin kuin sopiva sellainen, että niin kuin säkin sanoit, sä puhuit hattarahötöstä, joka itse asiassa aika hauskaa, että itsekin käyttää paljon tätä, että just tällaista niin kuin sanahelinää, tiedätkö, että ollaan asiakaslähtöisiä ja sitä ja tätä ja sustainability ja tiedätkö, niin kuin, ja näin. Mutta sitten kukaan ei niin varmaan ehkä siinäkin se myyjä sitten turhautuu, että kerron mulle nyt ihan konkreettisesti, että mitä tämä nyt mun työn kannalta tarkoittaa, mutta mikä on sitten hyvä strategia siis siinä mielessä, miten sä kuvailisit sitä? Mikä olisi niin kuin hyvä strategia, joka on helppo viiä käytäntöön? Ennen kuin mä vastaan tähän, mä oon nyt hankala vieras, kun mä menen eri järjestyksessä. Mä otan vesihörpsyn tähän väliin. Sä voit ottaa vesihörpsyn siihen väliin, koska nyt se sun aiempi kysymys siitä, että miksi myynnin tai myyjän kannattaisi olla strategiasta kiinnostunut, niin mä itse asiassa löydän siihen yhden todella niin kuin hyvän syyn. Jos et sä ole myyjänä kiinnostunut sun oman firman strategiasta, se on niin kuin yksi asia, mutta pitäähän se olla kiinnostunut sun asiakkaan strategiasta. Kyllä. Koska miten sä muuten myyt sinne mitään niin kuin kumisaapasta kummempaa, jos et sä niin kuin ymmärrä, että mitkä ne asiakkaan niin kuin tarpeet on, mihin ne tähtää tulevaisuudessa, millä tavalla se sun myymä palvelu tai tuote tai ratkaisu täsmää siihen niin kuin asiakkaan tulevaisuuden kuvaan. Eli käytännössä myynti, jos mikä, niin toteuttaa siis strategiaa, se toteuttaa oman niin kuin yrityksen strategiaa ihan se etulinjassa, mutta käytännössä sehän on hyvin strategista, kun sun pitää koko ajan tietää ja miettiä, että mihin asiakas on menossa ja miten sä niin kuin pystyt vastaamaan niihin tarpeisiin. Mähän on tavallaan vähän nyt esittänyt tässä hankalaa, koska siis niin kuin mä tuossa totesin, niin siis strategiahan on oikeasti tosi tärkeä. Mähän valmennan niin kuin myissä, se menee just noin. Ja nyt jos mä tietyllä lailla, miten mä hahmotan, jos mä nyt vähän kerron, miten mä hahmotan, niin kuin, miksi strategia on myynnissä tärkeä. Ensimmäinen juttu on se, että kyllä mun mielestä strategia tavallaan kertoo lopulta sen, että miten sä niin kuin prospektoit, kenen sä sitä energiaa suuntaat. Ei kaikki asiakkaat oikeasti ole välttämättä, tai se ei ole hyvä strategia, että myydään kaikille kaikkea. Sun pitää tehdä valintoja. Mun mielestä hyvä strategia on myös just oikein sitä, että sä ymmärrät kilpailukentää ja sä ymmärrät sun kilpailuedut siellä, että sä pystyt ne niinku viestimään. Ja mun mielestä nämä on niinku vähintään, joka jokaisen myyjän kuuluisi oikeasti tietää. Mä oon nyt tahallaan vähän ollut hankala tästä. Ja siis mä niinku edustan täysin samaa linjausta, ja musta totta kai siis strategia näkyy kaikessa. Ja kolmas asia, joka mä oikeasti niputtaisin, ja tätä ei pidä väheksyä huippumyynnissä, niin siis tiedätkö, strategia on myös tietyllä lailla se yrityksen identiteetti, että sä oot oikeasti ylpeä sitä sun omasta yrityksestä, sä uskot niihin tuotteisiin ja palveluihin, sä niin kuin osaat vastata, että miksi meidän yritys on olemassa. Ja mun mielestä näillä tasoilla, kun käy myyjienkin kanssa tämä dialogi, niin ne pystyy siihen samaistumaan aivan eri tavalla, koska monesti myyjätkin vähän näkee sen liian perinteisesti, että ajatellaan vaan, että ne on nyt jotain taulukehystä, jossa nyt vaan annetaan jotain, niin kuin sä sanoit, ylätason pilveä. Toinen juttu, se menee just noin. Entistä enemmän myynti on vaativaa tietotyötä, ja sä sanoit mun mielestä upeasti sen, että et sä voi myyjänä tai myyntiorganisaatiota pärjätä, jos et sä ymmärrä oikeasti asiakkaan strategiaa. Sä et pysty, mun mielestä myyntihän mä määrittelisin se jopa niin, että se on oikeasti jopa niin kuin, että sä niin kuin autat asiakasta menestyä omassa bisneksessä. Miten sä pystyt auttaa sitä, jos et sä ymmärrä se asiakkaan strategia? Niin, että kyllä me puhutaan näin. Samaa maailmaa. Kyllä. Mä just ajattelin vähän, että niinku pikkusen hanakammi. No kyllä joo. Ja sit onhan tässä niinku se ristiriita, että jos sä katsot mitä tahansa niinku firman strategiaa Suomessa, voidaan ottaa ihan mikä tahansa pörssiyhtiö, otetaan te strategia esiin, niin mä voin lyödä niinku vetoa, että sieltä löytyy seuraavat 5 asiaa tai 3 asiaa. Siellä on se, että halutaan olla niinku ykkösenä asiakkaille, halutaan olla ykkönen työntekijöille. Sitten halutaan olla innovatiivisia, halutaan olla vastuullisia ja sitten sieltä löytyy tasan varmasti kannattava kasvu, tämmöinen niin kuin sanapari. Kyllä. Ja sitten kun nämä kaikki löytyy ikään kuin joka ikisestä strategiasta, nämä on niin kuin ne prioriteetit tai tämä on se, mihin niin kuin tähdätään, niin tuosta niin kuin sen tavallaan sitten sen matkan tekeminen sinne arkeen tai sinne myyntiin, se, että se oikeasti sytyttää ja hei, no mä nyt teen tässä niin kuin asiakaslähtöistä työtä tai mä teen vastuullista työtä tai tämä on jollain tavalla innovatiivista, niin ei ole mikään ihme, että se rupeaa niin kuin puuduttaa, jos sä kuulet sen ihan saman viestin niin kuin kaikkialta. Että sitähän se on se kysymys siinä, että mitä me aidosti tehdään eri tavalla, että me niin kuin erotutaan, joka ikään kuin johtaa sitten ehkä siihen lopputulokseen, että me ollaan vastuullisia tai innovatiivisia. Että se taso, niin kuin oikeasti mä sanoisin, että ne strategiset valinnat tapahtuu siellä.
Ja siihen siinä siellä myynnilläkin on totta kai niin kuin paikka. Ja silloin erityinen paikka mun mielestä siinä, niin kuin mä sanoin äsken, viittasin siihen, että myynti ikään kuin on strategian etulinjassa. Myyntihän useimmiten tai oikeastaan aina toteuttaa niin kuin ensisijaisesti yrityksen strategiaa. Mutta sen lisäksi, että myynti toteuttaa ikään kuin yrityksen omaa strategiaa, niin hän on täysin niin kuin tavallaan etulyöntiasemassa siinä ymmärtämässä ja kuulemassa sitä asiakkaan maailmaa ja elämää, eli keräämässä sitä asiakasymmärrystä, mikä on ihan valtava niin kuin assetti tai merkitys sille niin kuin omalle yritykselle ja jälleen sen strategian kehittämiselle. Ja tämä on semmoinen, mä sanoisin, että mä näen tosi paljon, että tämä on ihan valtavan niin kuin alihyödynnetty niin kuin voimavara ja niin kuin se merkitys tällä, että jos me saataisiin niin kuin jollain tavalla ne myynnin keskustelut tai se näkemys ja insightti niin kuin kerättyä ja jaettua siellä organisaatiossa, niin mä uskallan väittää, että ne seuraavat strategiat olisi aika paljon parempia. Toi on muuten pakko, mä kestän. Joo, mutta tässä on niin tosi paljon tekemistä. Toi oli hyvä idea, ja ylipäätään ehkä mä niin kysyn sulta tietysti nyt strategia-ammattilaisena, että kun strategia rakentaa, niin mikä sun mielipide on, että miten se myynti niin kuin oikeasti ottaa siihen mukaan, koska se voi olla yksi syy, että kun monestihan niin kuin valitettava tosiasia, niinhän se monesti kuuluukin olla, että ylijohto sitä strategiaa lähtee niin kuin rakentaa ja tietysti siinä on hyvin paljon sitten erityyppisiä organisaatioita, malleja, että miten sitä lähdetään sitten niin kuin eri tiimeissä pohtimaan, mutta miten sä ottaisit sen myynnin insightin niin kuin mukaan tai niin kuin näet, miten sä niin kuin neuvoisit ottamaan? No ylipäätänsä mä suosittelen, siis strategiatyöhän lähtee nimenomaan, että me hahmotetaan se maaperä, missä me toimitaan ja miten ikään kuin muutosvoimia ympärillä tapahtuu, missä asiakkaat menee, mitä siellä tapahtuu. Niin mun mielestä siis myyntihän on siis ihan kriittinen tietolähde siinä, että sieltä tulee tosi paljon sitä näkemystä. Ja se, niin kuin mä just sanoin, että haaste on siinä, että me ei vaan osata systemaattisesti kerätä ja hyödyntää sitä. Että sitten me otetaan strategiatyössä usein kyllä niin kuin myyntijohtoa tai me otetaan tiettyjä myyntiä tai vaikkapa jostain niin kuin avainasiakkuuksista, niin kuin sitä pyydetään näkemyksiä, että mihin suuntaan ja niin poispäin. Mutta niin ihan ehdottomasti me tarvitaan se myynti niin kuin siihen mukaan. Ja sitten toinen, mitä on joskus tullut itse asiassa hyödynnetty, että jos sitten lähdetään tekemään ihan semmoista niin kuin asiakastutkimusta ja ymmärrystä sen niin kuin strategiatyön pohjalle, niin sekin on paikka, missä voidaan niin kuin kytkeä myynti mukaan. Et myyjät lähtee, no vähän nyt täytyy olla siellä varovainen sitten, että jos puhutaan asiakasymmärryksen kerryttämisestä, asiakassuhteen syventämisestä, että sen sijaan, että me puukattaisiin niin kuin tapaamista, että niin kuin yritetään myydä, vaan me enemmän käytäisiin niin kuin dialogia ja keskustelua asiakkaan kanssa, nimenomaan sitä asiakkaan niin kuin tulevaisuuden tarpeesta, tai järjestettäisiin jopa jonkun näköinen workshop tai sen tyyppinen, että missä me voitaisiin niin kuin yhdessä työstää niitä ajatuksia sinne tulevaisuuteen. Niin ne on niin kuin tapoja ikään kuin tunnistaa niitä signaaleja ja trendejä ja ajatuksia, että mihin suuntaan ollaan menossa. Et siinä niin kun fiksuilla myyjillä on ihan oikeasti isokin rooli ja mahdollisuus vaikuttaa. En tiedä, otetaanko hyvin, niin kuin, kuinka paljon organisaatioissa vielä osataan hyödyntää, mutta edelläkävijäorganisaatioissa aivan varmasti. Niin ja sitten varmaan just näin, ja sitten mä niin kuin jäin miettimään, että se myyjien ylipäätään hyödyntäminen siihen strategiaan niin kuin luomiseenkin, niin tämä on varmaan aika riippuvainen tietysti myös niin kuin yrityksen ja organisaation koosta. Että jos miettii oikeasti, että jos sulla on, niin kuin on globaali joku valtava jätti, niin on sitten vähän eri juttu kuin joku PK-yritys, jossa voi myyjä olla vaan se muutama kappale, että siellä sitten oikeasti lähdetään niin kuin yhdessä sitä pohtia, että se on hyvin paljon, mutta ehkä yhteen todettuna, niin mielellään sitä strategiaakin niin kuin lähtee osallistaa, eikö niin sen tekoon niin kuin aika laajasti heti alkuvaiheessa porukkaa, että harvemmin sitä niin kuin haittaakaan kuin se, että sitä jossain, tiedätkö, kabinetissa vaan niin kuin pienellä porukalla niin kuin hiotaan. Joo, ja sitten semmoinen toinen haaste, mikä siitä syntyy, että jos ei oikeasti kytketä myyntiä mukaan siihen strategiatyöhön, on se, että sitten ne saattaa, varsinkin jos vähän niin kuin päätöksentekotavoitteista, kasvutavoitteista ja muista tehdään jossain muualla tai toisaalla ilman, että konsultoidaan tai niin kuin pyydetään edes näkemystä sieltä myynniltä, että onko tämä millään tavalla realistista, niin on nähnyt kyllä valitettavasti niitäkin tapauksia, että missä sitten asetetaan semmoisia kasvutavoitteita johonkin tiettyyn markkinaan, mikä ei vaan niin kuin millään raameilla ole oikeasti tehtävissä, toteutettavissa. Ja sitten voi vaan niin kuin kuvitella, että miltä se tuntuu taas sit siitä niin kuin myynnistä, kun ne saa semmoiset tavoitteet niin kuin eteensä ja ne näkee jo silmällä, että tämä on niin kuin täysin tuulesta temmattu, että me ei niin kuin ikinä pystytä tämmöiseen kasvutavoitteeseen, niin sehän on ihan hirvittävän niin kuin epämotivoivaa sinne myynnille. Että me ikään kuin pilataan tai tuhotaan ne strategian niin kuin onnistumisen edellytykset jo ennen kuin me ollaan koko strategiaa edes käynnistetty. Totta, että siinä on kuitenkin jotain realismia myös. Realismia, siis aika monet meidän strategioista kaipaa nimenomaan realismia. Kyllä. Sitten oikeastaan,
jos nyt niin kuin tietyllä lailla mietitään, nyt ollaan niin kuin jubailtu tässä niin kuin alkupäässä vähän sitä, että minkälainen on hyvä strategia, mutta kyllä mä väitän, että eikö se sun ole, vähän niin kuin jutskattiin nyt se sun juttu on nimenomaan se, että kun mulla nyt on se hyvä strategia, toivon mukaan, ei huono strategia, niin miten se vie käytäntöön ihan niin kuin aidosti, eikö näin? Ja sehän oli se strategiasta käytäntöönkin kirjan niin kuin koko idea. Siinähän oli se 80-20 sääntö. Avaat sä vähän kuulijalle sitä, että mikä tavalla logiikka siinä oli taustalla? Totta kai mä sen tiedän, kun mä oon myös mukana ollut siinä kirjassa niin kuin itse, mutta että ei välttämättä taas kuulijat tai katsojat sitä tiedä, niin mikä idea siinä sulla oli tavallaan? Mikä sai kipinä siihen? Joo. Ja siis kun mä luulen, että nyt varmaan teidänkin niin podin kuuntelijoissa enemmistö on kuullut 80-20 säännöstä tai Pareton periaatteesta, koska puhutaan myynnistä, että siellähän tämä on aika niin kuin isosti kyllä tunnistettu. Mutta Pareton periaatteella siis me viitataan tämmöiseen vanhaan ikään kuin ei-tieteelliseen, sanotaan heti kättelyssä, että tällähän ei ole siis varsinaisesti ihan kauhean vahvaa, vankkaa tieteellistä pohjaa. Mutta sitten toisaalta kuitenkin useampia tutkimuksia taustalla, jotka pystyy niin kuin matemaattisesti mallintamaan sen, että melkein mistä tahansa tekemisestä me pystytään tunnistamaan sellainen pieni osa, jolla on suhteettoman suuri vaikutus meidän niin kuin tavoittelemiin tuloksiin. Eli jos nyt konkretisoidaan sitä, ja nyt niin kuin myynti varmaan kyllä pystyy niin kuin, tunnistamaan aika monet näistä, että on aika tyypillistä, että meillä on asiakkaita, jotka on jollain tavalla paljon kannattavampia kuin toiset asiakkaat, tai ne tuo niin kuin paljon enemmän niin kuin liikevaihtoa sisään kuin jotkut toiset asiakkaat tai asiakasryhmät. Meillä on tuotteita saattaa olla vaikka 10% meidän tuotekannasta, joka generoi 90% meidän liikevaihdosta, mikä on aika käsittämätöntä, mutta kun sitä ruvetaan niin katsoa, niin se niin kuin ihan oikeasti pitää paikkaansa. Se pätee myöskin vähän kuin myyjiin. Meillä voi olla 20% myyjiä, jotka tuo 80% tuloksesta tai liikevaihdosta sisään taloon. Ja tämän taas myyntijohto niin kuin ehkä tietää. Näin ei tietenkään saisi olla, se on totta. Niin, se on totta. No siis ne suhdeluvut nyt tietysti, mutta tavallaan se on enemmän niin kuin, se on vähän semmoinen luonnon vakio. Se ei ole niinkään laki, vaan se on vähän niin kuin semmoinen vakio. Että meillä on aina olemassa joku pieni joukko tekijöitä, jolla on suhteettoman suuri vaikutus siihen niin kuin lopputulokseen, mitä me tavoitellaan. Ja mähän totta kai niin kuin kiinnostuin tästä omassa työssäni hyödyntänyt pitkälti niin kuin yli 10 vuotta Pareton periaatetta. Se on tuo softabisneksessä aika yleisesti niin kuin tunnettu teoria tai malli. Ja sitten mä oon niin kuin kiinnostanut se, että no pystyisikö sitä laajentamaan, pystyisikö sitä hyödyntämään niin kuin laajemmin tämmöisessä muutosjohtamisessa tai strategiatyössä, että miten se, niin kuin, kuinka pitkälle se oikeastaan soveltuu. Ja lähdin niin kuin sitä hahmottamaan kirjahanketta varten niin kuin haastattelemalla tosi pitkän linjan johtajia, hallitusammattilaisia, asiantuntijoita, että löytyisikö, tiedätkö, semmoiset niin kuin elementit, että mihin keskittymällä sä siinä muutoksen johtamisessa tai strategiassa niin sä voisit niin kuin varmistaa sen, että se niin kuin oikeasti menee sinne arkeen tai toteutuu ja sitä tulosta niin kuin syntyy. No mitä ne oli ne tulokset? Avaa. Mä tunnustan heti siinä niin kirjan varmaan niin ensimmäisellä sivuilla, että se osoittautui paljon vaikeammaksi niin, kuin mitä niin kuin kuvitteli. Ja mä luulen, että ensimmäinen syy siihen on se, että ei me niin kuin pysähdytä ajattelemaan tätä arjessa. Että et sä pysty, niin kuin, jos mä kysyn keneltä tahansa, että kerro mulle sun 80-20 säännöt, että miten sun liiketoiminnassa mikä 20%, siitä on niin kuin se kaikista kriitis, joka tuottaa eniten arvoa, tuo 80% sun niin kuin tekemisen tuloksista. Niin pointti on se, että kukaan ei ole pysähtynyt miettimään sitä. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö se pitäisi paikkaansa. Ja tämä on ehkä niin kuin se haasto, mitä mä tuossa kirjassakin pyrin sit erilaisten esimerkkien ja mahdollisuuksien niin kuin kautta tuomaan esiin, että ehkä kannattaisi ottaa se hetki pysähtyä, eli kun miettiä, että mitä ne meillä tarkoittaa. Me puhutaan käytännössä ihan samaa asiaa, niin kun puhutaan niin kuin arvontuotosta, sitä että pitäisi keskittyä niin kuin relevanttiin tekemiseen, semmoiseen tekemiseen, mikä tuottaa arvoa asiakkaille, tuottaa arvoa meille. Niin se on ihan samaa asiaa käytännössä, se on 80-20 ajattelun hyödyntämistä niin kuin parhaimmillaan. Mutta ehkä vaan se niin kuin aika pitäisi ottaa. Ja myynnissä nyt ilman muuta, jos saat sitten, niin kuin, jos miettii taas niin kuin palaa takaisin siihen näkökulmaan, niin yksittäisen myyjän näkökulmasta esimerkiksi, tai kenen tahansa tietotyötä, asiantuntijatyötä tekemän näkökulmasta, niin se, että niin kuin vähän seuraisi niin kuin sitä, että mistä se oikeastaan se mun tuloksentekokyky niin kuin syntyy. Et jos mietitään niin tuommoista perusmyyntikeisiä, että sanotaan, että sulla on 100 asiakkaan lista, kelle sun pitäisi soittaa, mutta se, että onko se niin kuin, tiedätkö, hyvin prospektoitu, onko se niin kuin
onko sä niinku tehnyt ne kotiläksyt, vai onko sä vaan ottanut ensimmäiset niinku random 100 nimeä, eli tiedätkö sä linkkarista, että sä lähdet luukuttaa ja kokeilemaan, että kelpaisiko tälle niinku tämä tuote, mitä mä niinku myyn. Niin onhan se ihan valtava ero. Eli sitten siinä sun omassakin tekemisessä sä ihan varmasti pystyt niinku löytämään ja tunnistamaan sen, että mihin fokusoimalla sä pystyt ikään kuin moninkertaistaan se sun oman tuloksen tekokyvyn. Ja näitä me tarvitaan paljon enemmän. Tämän tunnistamista. Joo, toi on mun mielestä tosi niin kuin mielenkiintoista ja tavallaan mä niin kuin koko ajan yritän hahmottaa, että mitä toi niin kuin ihan kirjaimellisesti sitten taas niin kuin strategiatyössä sitten on, mutta siinä on varmaan just se, että kirjassahan on sulla hyvin ja muutenkin, että siellä on niin kuin erilaisia vähän niin kuin karttaa, että vähän niin kuin vaihtoja, niin kuin tietyllä lailla mä jopa koen, että miksi se 20-80 sääntö on niin kuin hyvä, mutta sitten ehkä haastava niin kuin sanoa, että nyt just strategian kannalta nämä on oleellisia, koska jokainen yritys ja organisaatio, se on vähän niin kuin, tiedätkö, ihminen. Me ollaan kaikki vähän erilaisia. Ei voi niin kuin sanoa, että tämä on nyt just se juttu niin kuin käytännössä, eikö näin? Mutta tunnistit sä selkeästi jotain sellaista, että mitä siinä strategiassa erityisesti lähestulkoon jokaisen yrityksen kuitenkin kannattaisi niin kuin pohtia, että sillä on niin kuin isot vaikutukset kokonaisuuden kannalta? No siis ilman muuta, mutta ensin siis pakko niinku allekirjoittaa toi sama, että siis nimenomaan tämä, että jokaisella, siis 80-20 säännöt on täysin niinku organisaatiokohtaisia, että ei pysty yleistämään sillä tavalla, että sä voit ottaa nämä samat ja lähteä niinku luomaan, vaan nimenomaan se pitää tunnistaa sen omassa kontekstissa, omassa tilanteessa, omassa asiakaskunnassa, että se duuni vaan niinku täytyy tehdä, jos haluaa sitä hyödyntää. Mutta semmoisia yleisiä ikään kuin, että mitkä tekisi meistä jollain tavalla strategisesti niin kuin kyvykkäitä tai niin kuin oikeasti niin kuin strategian menestystekijöitä monella tapaa, niin kyllä siellä korostuu se, totta kai niin kuin se kirkas visio. Se on niin kuin selkeä, että siis sun on tosi mahdotonta ohjata sitä laivaa, jos et sä tiedä, mihin sä oot menossa. Onko se ihan niin kuin, nyt jos mä tarraan heti tähän, onko se ihan jo, että niinku suunnilleen, että liikevaihtotasolla, vai onko se enemmän vaan se, että me halutaan valloittaa nyt tässä maailmaa, että niinku minkä tyyppinen on hyvä visio? Semmoinen, että me halutaan vallottaa maailma tuohon päivämäärään mennessä. Okei, ja tällä liikevaihdolla, tällä asiakaskunnalla ja näillä niin kuin toimintamalleilla. Hyvin konkreettinen. Hyvin konkreettinen visio. Niin, eli nyt alkaa myyjäkin tykkää. Niin, että jos on semmoista niin kuin yläpilveä, niin eihän se niin kuin riitä ohjaamaan sun toimintaa. Eli konkreettinen visio, joka kertoo meille vastauksen siihen, missä yritys aikoo olla, sanotaan nyt vaikka sitten 3 vuoden päästä. Mä tarran tähän vielä. Joo. Otetaan vähän niin kuin pala palalta nyt. Tämä on mielenkiintoista keskustelua, koska sitten kentältä paljon kuulee tuolla, että mikä on niin kuin lopulta oikea tapa asettaa se visio niin kuin aikajänteellisesti. Mäkin heitin ja sanoin, että oikein sanottu 3-5 vuotta, koska oikeasti mä en tiedä nykypäivän jatkuvassa muutoksessa, jos miettii mitä meillekin on tapahtunut yhteiskunnassa tai globaalisti viimeisen 5 vuoden aikana, niin ei olisi kyllä uskonut ehkä ihan tässä niin kuin aikanaan, että se on niin kuin jatkuvaa muutosta ja tulee itse asiassa yllättävänkin paljon niin kuin rajuja muutoksia, jotka vaikuttaa niin kuin bisnekseen, niin mikä susta on niin kuin hyvä oikeasti visio niin kuin loput sitten asettaa, koska moni on sitä mieltä, että 5 vuotta on jo niin pitkä aika, että se on aivan älytöntä niin pitkälle. Onko tämäkin loput sitten aika paljon niin kuin yrityksestä ja toimialasta kiinni? No just vastasit. Ai perhana, mä kysyin ja vastasin. Sä kysyit pahin myyjän esimerkki. No näinhän se menee, että se on totta kai toimialasta kiinni, mutta siis keskimäärin se 3-5 vuotta tällä hetkellä edelleen ihan toimiva visiolle. Että aikaisemmin, mutta sehän on tullut alaspäin, koska se oli aikaisemmin 10-15 vuotta. Onko se ollut oikeasti on ollut 10 vuotta ihan Jeesus. Niin. Okei, ai se on noin pitkä. En edes kuulu, että se on tullut aika reilusti alas tässä niin kuin vuosien varrella. Nyt niin kuin 5 vuotta, niin kuin sanoit, niin alkaa olemaan aika pitkä. 3 vuotta on semmoinen niin kuin strategiakaudelle erityisesti. Mutta onko se vuoden päähän enää visio? Mitä mieltä sä siitä? Mutta sitten tässä tulee nyt se terminologia. Niin. Mikä toinen sitten niinku semmoisia havaintoja, jos ajattelee tätä niinku kirjaa ja sen tematiikkaa ja ylipäätänsä niitä löydöksiä, mitä noista nousi niinku siitä koko tutkimusprojektista käytännössä, niin on tämä, että nämä sanat ja niiden merkitykset, puhutaan nyt sitten on visio, missio, purpose esimerkiksi vaan tässä, niin niitähän käytetään täysin niinku sekaisin ihan eri tavalla eri yrityksissä. Eri kontekstissa. Ja sitten sen takia mä kirjassakin painotan sitä, ylipäätänsä painotan kaikille mun asiakkaille, että se oma sanasto pitäisi niinku luoda ja niinku käydä läpi, että mitä me tarkoitetaan visiolla. Et mulla on ihan sama kutsuksesta missioksi, visioksi vai purposeksi, kunhan te olette sen niinku firmassa määritellyt, että mitä tämä meillä tarkoittaa. Mä oon itse kuullut nyt viime aikoina aika paljon sitä, että puhutaan visiosta, että se on niinku tahtotila.
tiedätkö, että niin kuin tässäkin on varmaan, tai tavoitetilaa tai mitä onkaan, että tässä on niin kuin monia, mutta ehkä hyvin sanoit, että ehkä tämäkin on se 80-20-säännön ideologia, että puhutaan niin kuin oikeasti, että määritellään ne käsitteet, että ymmärretään vähän toisiaan, koska aika äkkiä toinen puhuu aidasta ja toinen aidan seipäästä. Aika moni strategia pelastuisi ihan sillä, että me niin kuin avattaisiin tavallaan ne sanat ja sanasto, että mitä me käytetään. Just näin. Mutta hei, niputus, visio ja sen kirkkaus ja sen niin kuin selkeys on yksi todella tärkeä menestystekijä. Mitä muuta? No sitten me tarvitaan valintoja, eikö niin? Säkin viittasit jo jossain hyvin siihen, että strategia on valintoja. Meidän pitää niin kuin tietää, että missä me pelataan ja kenen kanssa me pelataan. Mitkä asiakassegmentit, missä markkinoissa, mitkä tuotteet, mitkä palvelut, niin ja ne. Mehän tarvitaan valintoja, me tarvitaan myöskin poisvalintoja. Eli se on niin kuin selkeä, että hyvässä strategiassa se perustuu niihin valintoihin. Että ne on niin kuin selkeitä, että mitä me tehdään ja mitä me ei tehdä käytännössä. Ja tämä työ on myöskin tosi usein kesken. Tai varsinkin hyvin tyypillistä kasvuyhtiöissä, kun on jostain lähdetty liikkeelle, sitten ei ikään kuin uskalleta luopua jostain niin kuin vanhasta, vaikka pitäisi niin kuin luoda uutta, niin sitten ikään kuin roikotetaan mukana kaikkia semmoisia rönsyjä ja lillukanvarsia. Loppuviimein meillä niin kuin lopputulos on se, että me oikeastaan tehdään vähän niin kuin kaikkea perseestä perämoottoriin. Ja sitten niin kuin, että miten sä niin kuin siinä sitten oikeasti luot semmoista järkevää vaikkapa niin kuin brändimielikuvaa, miten se pystyy profiloitumaan, kelle asiakkaille sä olet se paras valinta, jos sä yrität niin kuin olla vähän kaikille kaikkea. Se on yksi selkeät valinnat ja poisvalinnat. Niin mä jostain kuulin, että joku mun mielestä sanoi ihan hauskasti tai niin kuin herätti itselläkin niin kuin ajatuksia, että onko sulla edes kunnolla niinku strategia, jos et sä, jos et sä tee nimenomaan niitä vaikeita valintoja, että tavallaan ne on kuitenkin lopulta aika semmoisia, vähän niin kuin sä hyvin sanoit, sinne päin valintoja, että siellä kuitenkin pikkusen roikutetaan mukana jotain vanhaa, eli nyt vaan se, että keskittyy tähän, eikö niin, ja tavallaan sekin, että mun mielestä se, mitä kirkkaampi se valinta ja se, niin kuin ne valinnat ovat, niin sitä niin kuin kirkkaamminhan sä voit myös sanoa ei niihin juttuihin ja pitää uskaltaa jopa sanoa ei. Ja se on itse asiassa, se on helppo sanoa ääneen, mutta se ei oikeasti ihan niin helppoa tuolla arjessa eikä bisneksessä. No ei todella, että jos sulla joku heiluttaa rahatukkoa. Heiluttaa nimenomaan, että tuppa tekee, nyt minulla on uusi strategia. Riikka Tanner sanoi, että ei. Niin just että sanonko rahalle ei. Niin, kyllä. Siis, mutta tähän se tulee. Mä koen, että mä luulen, nyt tämä on enemmän niin kuin mutuu, mutta mä luulen, että meillä osittain Suomessa tämä johtuu siitä, että tämä on kuitenkin verrattain pieni markkina-alue. Niinpä. Että me ollaan sitten niinku, me ollaan haluttu tehdä bisnestä Suomessa ensisijaisesti, niin se vähän niinku ajaa meidät siihen, että jos sä haluat kasvaa, niin sun on pakko vähän niinku palvella kaikkia. Mutta nyt meidän pitäisi päästä tästä ajatuksesta niinku eroon. Meidän pitäisi nähdä siis Eurooppa meidän kotimarkkinana niinku ensisijaisesti. Ei Suomi, vaan Eurooppa. Ei edes Pohjoismaat, vaan Eurooppa, EU. Eli silloin me heti puhutaan ihan aivan eri tason pelistä. Elikkä silloin niin kuin meillä on aidosti mahdollisuus ruveta profiloituun ja niin kuin poimia tietyt asiakassegmentit, millä me voidaan olla niin kuin parempia kuin muut. Ja totta kai sitten täytyy ymmärtää se, että myös kilpailu kovenee, kun mennään tästä niin kuin Suomen rajojen ulkopuolelle. Että sitten on pari muutakin, jotka niin kuin haluaa niitä samoja asiakkaita. Mutta toisaalta se voisi tuoda sitten taas sen, että sä voisit fokusoida ja keskittyä siihen niin kuin selkeämmin toteuttaa sitä sun omaa strategiaa. Hei, pakko muuten kysyä, tämä tuli ehkä nyt vähän semmoisena villikorttina mulla on vaan niin kuin mieleen, mutta kun monestihan just varsinkin, jos mietitään niin kuin startuppeja ja aloittavia, niin kuin korostetaan just sitä, että mikä sun oma mielipide on. Mun mielestä tämä voisi niin kuin pidemmälle myös viedä isompia yrityksiä, että vähän niin kuin kokeilujen kautta tehdään samalla niitä valintoja, että kuinka pitkälle sun pitää ne valinnat itse tehdä vähän niin kuin paperilla ja sitten lähteä, vai onko se kanssa niin kuin startuppihan on monesti sitä, että siellä vedetään oikeasti niin kuin sitä perämoottorista ties mihin kaikki tuotteet ja katsotaan mikä lähtee ehkä parhaiten vetää, niin miten sä näet sen siinä niin kuin valintaprosessin yhteydessä, vai pitääkö se olla siinä niin kuin piirustuspöydällä se valinta ja sitten lähdetään kokeilemaan? Miten sä näet niin kuin tämän puolen? Että Niin, olisikohan valinnan kohdalla pitänyt enemmän puhua hypoteesista. Niin että tässähän se menee just näin. Että, ja siis tämmöisessä niin kuin toimintaympäristössä, joka muuttuu koko ajan, niin mikä tahansa valinta on parhaimmillaankin hypoteesi. Me kuvitellaan, me ajatellaan, että tämä on se meidän niin kuin voittava valinta, ratkaisu, mutta kyllähän niin kuin, siis markkina sit meitä oikeasti niin kuin opettaa ja kouluttaa, ja sitten meidän pakko pystyy niin kuin muuttamaan suuntaan.
Että jos me lähdettiin sitten niinku visiosta, sanotaan, että meillä on se tavoite sen 3-5 vuoden päähän, meillä on jonkunnäköinen paras arvaus siitä, että näillä valinnoilla me tullaan sinne pääseen. Mutta eihän nyt siis, jos nyt mietitään sitä, mikä on niinku hulluuden tämä määritelmä, että jos ei se homma toimi, ja sitten sä ikään kuin vaan toistat niinku lisää sitä samaa. Niin kyllä, että odotat niinku eri lopputulemaa, kyllä. Niin onhan sen sulaa hulluutta. Niin, eli siis totta kai ne on hypoteeseja oikeastaan, niin kuin koko ajan tavallaan työhypoteeseja, me testataan niitä jatkuvasti siinä arjessa, mutta ei se tarkoita sitä, että me ei niin kuin pitäisi tehdä niitä valintoja, sitten meidän pitää vaan pystyä niin kuin toteamaan, että okei, tämä meidän niin kuin valinta ei osoittautunut toimivaksi, meni vihkoon, otetaan tilalle jotain niin kuin uutta, mutta tässä me tullaan siihen niin kuin tosi kiinnostavaan mun mielestä niin kuin pointtiin ylipäätänsä, olisit myynnin, mutta niin kuin strategian näkökulmasta, että miten me sitten tätä, kun me opitaan, niin kuinka hyvin me sitä itse asiassa niin kuin hyödynnetään siellä niin kuin organisaatiossa tai yrityksen sisällä, että mitä me ollaan siitä markkinasta opittu. Että kun meillä on vähän ehkä enemmän vielä sitä semmoista mentaliteettia, että kun epäonnistutaan, niin pikkasen niin kuin, tiedätkö, lakastaan sinne maton alle tai pyritään niin kuin unohtamaan, painaan taka-alle, että ei nyt puhuta tästä. Vaan ehkä niin kuin enemmän se pitäisi olla se mindsetti, se, että mitä me voitaisiin niin kuin porukalla niin kuin oppia tästä, että jos jossain ei onnistuttu, että se saataisiin niin kuin levitettyä sit koko firmaan, että ei tarvitse toistaa tosiaan niitä samoja virheitä. Niin toi on hyvä pointti, mutta sitten siinä samalla mä yleensä aina itse niin kuin valmennan varsinkin myynnissä myös sitä, että epäonnistumiset pitää niin kuin tietysti analysoida ja oppia, mutta kaikkein tärkeintä on onnistumista kanssa niin kuin oppia. Tietyllä lailla mun mielestä onnistumiset, jos sä jossain onnistut, niin mun mielestä sitäkin pitäisi niinku miettiä, että miten sä skaalaat sitä vielä laajemmin niinku toimii, mutta ylipäätään ehkä se oppiminen on se tärkeä niinku tavallaan ja oppimiskyvykkyys myös tässä niinku strategiayhteydessä koko ajan jatkuvasti, tiedät sä, aistia ja analysoida ja oppia, että se on niinku pirun tärkeä. Se on koko ajan, niin kuin sanotaan päivä päivältä muuttuu tärkeämmäksi. Ei pelkästään se, että mehän johdetaan aika paljon firmoissa niinku osaamista, osaamisen kehittämistä, mutta sen sijaan meidän pitäisi oppia johtaa oppimista. Kyllä. Nyt me mennään vähän sivuraiteille, mutta periaatteessa mä otan kiinni itse asiassa tuossa, kun sä sanoit siitä, että pitäisi puhua myös niistä onnistumisista ja oppia niistä, niin se on ihan briljantti ajatus, koska se itse asiassa palvelee myös toista funktioa, kun ajatellaan niin kuin strategian toteutumista siinä arjessa. Et yksi tärkeimpiä asioita on se, että me tehdään se strategian tai siinä edistyminen näkyväksi. Ja mikä on ikään kuin parempi tapa tehdä sitä näkyväksi, kun puhua niin kuin jatkuvasti tai systemaattisesti nostaa nimenomaan niitä onnistumisia. Kyllä, se on vähän niin kuin sisäistä markkinointia. Niin, se kytkeytyy ihan täysin sit siihen niin kuin arkeen. Erittäin hyvä. Mutta hei, yhteenveto, mentiin vähän sivuraiteille, oli se kirkas visio, selkeät valinnat. Tuleeko muuta mieleen nyt sellaista, jota ihan selkeästi on nyt niin kuin huippustrategian sisällä, mikä pitäisi niin kuin huomioida? No yksi semmoinen, mikä ei ehkä tuosta kirjasta tule toistaiseksi niin voimakkaasti, mutta ehkä kirkaistunut niin kuin ajatuksena tässä vielä niin kuin sit sen jälkeen, kun käsikirjoituksen on jättänyt, niin huippustrategia, jos ajatellaan, että me tosi vahvasti Suomessa uskotaan tavoitejohtamiseen. Me puhutaan tosi paljon mittareista ja niinku konkreettisista tavoitteista. Ai niinkö? Varsinkin myynnissä. Varsinkin myynnissä, niin, kas kummaa. Puhutaan, se on aika tavoiteorientoitunut. Just oli eilen valmentamassa, että myynti on puhdasta matematiikkaa. No niin, ja nyt tässä sitten täytyykin asetella sanojaan varovasti. No ei, kyllä, mutta siis fakta on vaan se, että myynti on sillä helppo laji, että se on tuloslaji. Ja se on nimenomaan, kun se on tuloslaji, niin se on niin helppo katsoa, että tiedät, sä onnistuitko vaiko et, niin tulokset sen näyttää. Mutta nyt päästään tähän, me voidaan vähän sun kanssa ehkä niin kuin koittaa jollain tavalla mä taas katsotaan, me voidaan purkaa tätä. Ei, me voidaan vähän niin kuin purkaa tätä ajatusta yhdessä. Mä haastan sitä tavoitejohtamista siitä näkökulmasta, että mun mielestä ne tavoitteet itsessään ei johda toimintaan. Ei välttämättä. Jos sulla annetaan vaikkapa, niin kuin sanotaan nyt, meillä on niin kuin, yrityksen strategiassa asetetaan tavoite, että me halutaan kasvattaa uutta liiketoimintaa. Otetaan nyt vaikka semmoinen varovainen vaatimaton 500 000, nyt tähän on hyvin pientä niin kuin vuodessa. Mutta sä asetat tämmöisen tavoitteen, mutta millä tavalla se ikään kuin ohjaa sitä sun tiimin tekemistä tai niiden myyjien toimintaa, niin ei oikeastaan vielä millään tavalla. Ja nythän me tullaan sitten siihen, että tavoitteessa meidän pitäisi niinku pilkkoa sitä, eikö niin?
me uskotaan, että vaikkapa OKR-malliset, me pikkasen niin pureskellaan tätä niin pienemmiksi tavoitteiksi. Mutta edelleen ne tuppaa olemaan ne tavoitteet semmoisia, että ne on enemmän niin kuin määrällisiä, jotka kuvaa niin kuin sitä, että kuinka paljon sun pitää tehdä tiettyjä asioita. Mutta niistä aika paljon puuttuu se, niin kuin, miten me tehdään asioita ja se käyttäytymisen muutos, mitä me tarvitaan siihen oikeasti sen muutoksen toteutumiseen. Me tarvittaisiin paljon enemmän sanotusta meidän strategisiin tavoitteisiin siitä, että millä tavalla meidän käyttäytymisen pitää muuttua huomenna. Koska ja tässä on mä oon niin kuin selkeästi niin kuin nyt niin kuin löytänyt, tavallaan havainnut tämän ihan konkreettisesti arjessa, että tavoitteet itsessään, niin vaikka se, että meillä on jopa, sanotaan, että meillä on tavoite, meillä on niin kuin ymmärrys siitä, mitä me tavoitellaan, meillä on jopa motivaatio, niin se ei silti välttämättä johda toimintaan. Ja tässä nyt on niin kuin meillä kaikilla, jos ajattelee elämässä ihan varmasti niin kuin omakohtaista kokemusta, jos on ikinä yrittänyt mitään elämäntapamuutosta saada aikaan. Että vaikka sä kuinka ymmärrät, että asia on niin kuin, tiedätkö, sulle hyvästä ja sä oot niin kuin tosi motivoitunut, haluan juosta maratonin tyyliin vuoden päästä kesällä, niin se, että mikä saa sut laittaa tai laittaako sä oikeasti ne lenkkitossut niin kuin jalkaan ja lähdetkö sä juokseen ensin käveleen, tiedätkö sä, että systemaattisesti niin kuin rakentaa sitä pitkäjänteisesti kohti sitä, niin ei välttämättä. Ja tämä on niin kuin jollain tavalla se avain, mikä meidän pitäisi nyt saada niin kuin, tavallaan purettua, että mikä on se, minkä pitää muuttua, jotta me oikeasti päästään kohti niitä meidän tavoitteita. Ja se on käyttäytymisen muutosta. Se on, riippuu tietysti tavoitteesta, sanotaanko näin. No? Et kuinka paljon, jos mä lähden jostain, siis mä oon täysin samaa mieltä sunkaan, ja mä rakastan tätä keskustelua, koska tää on niinku tietyllä lailla, mun mielestä se on niinku tavoiteasetanta, ja se on nimenomaan ehkä sitten vähän, että mitä haetaan, ja sitten nimenomaan kantaa otetaan, että miten sitä niinku haetaan. Ja nämä ei ole niinku toisiaan poissulkevia, vaan nämä toisiaan tukevia. Kyllä. Jos mä kerron niinku esimerkin just, niin aika paljon esimerkiksi mäkin näen työyhteisössä ja myynnissä, että on rakennettu erilaisia toimintamalleja, että miten nyt kohdataan asiakasta ja muuta, mutta sitten kun siinä ei ole tavoitetta ollenkaan, että se on vaan vähän, että tee nyt tänne mukaan ja myyjät, okei, no mitäs nyt sitten, ja ai tämä on talon tapa ja näin, ai tämmöinen CRM pitää tässä nyt kirjoittaa ja miksi ja näin, ja tavoitteethan tuo siihen, että kun sä sanot vaikka, että nyt Miltsi, esimerkiksi nyt vaan, pitää tehdä myyntiä, ja sitten myyjä on silleen, että okei, että mä lähden tekemään, ja miten mä tämän teen, niin tässä nyt on sulle ne toimintamallit. Siitähän sä puhuit, että tämmöisiä muutoksia se nyt vaikka vaatii arjessa, ja mun mielestä varsinkin myyntityössä, kun se on kuitenkin tavoitteellinen laji, niin tavoitteet on pirun tärkeitä, ja tämä on myös sellainen, että mulla on pakko tähän todeta, että moni työyhteisö ja kulttuuri jopa vähän pelkää niitä, koska ne ajattelee, että myyjät niin kuin ahistuu, mutta siis ensinnäkin mun mielestä myynnissä, kun se on tuloslaini, niin miten muuten myyjä voi tietää, mä näen enemmän itse työyhteisössä sitä, kun ei ole tavoitteita, niin ihmiset voi huonosti, koska esihenkilö voi niinku jotain olettaa, niitä tavoitteita ei ole koskaan laitettu sille myyjälle, niin ne oikeasti myyjät voi huonosti, kun esihenkilö antaa vaikka palautetta, että et sä nyt suoriudukaan, että kun ei siis myyjät tiedä, että onko mä nyt onnistunut vai ei, ja tavoitteella on tosi iso merkitys, mutta sit sun pitää jeesata niillä toimintamalleilla, hyvällä esihenkilötyöllä, poistaa niitä myynnin esteitä, että ne myyjät pääsee, tiedätkö, niihin tavoitteisiin. Ja mun mielestä mä oon ihan täysin samaa mieltä sunkaan, mutta nämä ei ole toisiaan poissulkevia, yhdistää. Ei missään nimessä, ja tuo oli hirveän hyvä pointti siitä, että on varmasti myös tosiaan semmoisiakin paikkoja vielä, missä ei ole ne tavoitteet kauhean konkreettisesti määritelty, että se on varmaan se ensimmäinen asia. Mutta sitten kun ne tavoitteet on, niin sitten tullaan just tuohon. Me ollaan täysin. Autetaan. Ja siis se, että se, mistä sä kuvaat niin kuin toimintamalleina ja esihenkilötukena ja muuta, ne on siis rakenteita. Mä puhun usein rakenteista. Okei, mä puhun konsepteista ja prosesseista. Just näin. Ne on niitä niin kuin, firman rakenteita, millä me varmistetaan, että se strategia toteutuu. Mä rakastan tätä James Clearin tätä sanontaa siitä, että you do not raise to the level of your goals, you fall to the level of your systems. Että niin kuin tavallaan se, että me ollaan vaan yhtä hyviä kuin meidän prosessit ja rakenteet ja toimintamallit. Kyllä. Ja tässä me just tullaan siihen, että mikä on se yksilön vastuu niin kuin sen strategian toteutumisessa. Sä annat sille jonkun kovan tavoitteen, mutta anna sille myöskin sit samalla ne työkalut ja rakenteet ja mallit ja tue sitä, että se voi onnistua siinä tavoitteessa. Täysin samaa mieltä. Yleensä mä oon huomannut, kun ne tavoitteet antaa,
niin se yksilökin lähtee sitten henkilönä oikeasti kiinnostua, että kysymään vaikka, että miten mä tämän teen. Ja sitten voi sanoa, että hei, tässä on nämä best practices, meillä vaikka tietyt toimintamallit, että tällä tavalla kun toimit, niin varmasti tulee onnistua. Tietysti suhteessa myös, jos se tavoite on tosi haastava, niin kuin yleensä visiokin tuppaa ole, ei se ole sellaista, joka vaan sellaisena tulee, niin sitten pitää miettiä ne mallitkin oikeasti yhdessä, että autetaan myös, että miten. Ja nyt kun miettii ääneen, niin paljon näen kyllä niitäkin toimeksiantoja, tai toimeksiantoja, vaan että ehkä valmennuksia, mulle toimeksiantoja ja kehitysprojekti, jossa mä oon mukana, että heitetään vaan villejä tavoitteita, eikä ketään, kun sanotaan vaan, että lähden nyt vaan tekemään vähän ahkerammin tätä uusia, kun ei ole niitä työkaluja, ei ole niitä malleja tehdä, ja ihmistä turhautuu siihen aika äkkiä tietyllä lailla, ja totta kai ne yrittää tehdä parhaansa, mutta sitten mäkin olen monesti sanonut, tämä itseohjautuvuus, että niin kuin sähän voit itseohjautua tekemään ihan vääriä juttuja tietyllä lailla, jos sulla ei ole mitään toimintamalleja tai sun sanoo näitä rakenteita. Ja tästä me päästään, tämä on täydellinen takaisinluuppaus sinne strategiaan. Joo. Ja miten se jää ikään kuin kytkemättä sinne arkeen, koska jos sä nyt mietit niitä, niin sun tavallaan nykyiset toimintamallit, rakenteet, tavat, tiimit, palaverit, käytännöt, tavoitteet, asetanta, mitä ikinä. Ne on olemassa tällä hetkellä, mutta sitten kun tulee uusi strategia, niin sehän pitäisi pystyä viemään läpi tämän koko kerrostumaan, kyllä, kaikkien näiden rakenteiden. Että jos sä haluat aidosti sinne tuoda, sanotaan nyt sitä asiakaskeskeisyyttä tai vastuullisuutta, isoja termejä, jotka ei sano yhtään mitään kellekään, tai ne voi tarkoittaa sitä, että no mä hymyilen huomenna enemmän asiakkaille parhaassa tapauksessa, niin se pitää pystyä sanottaan läpi näihin kaikkiin malleihin, että mitä tämä tarkoittaa. Että onko se sitten jatkossa sitä se asiakaskeskeisyys, että sä vaikkapa tuut aamulla töihin ja sä aloitatkin tästä eteenpäin kaikki sun aamut niin kuin ensimmäisenä soittamalla jollekin asiakkaalle. Että se voisi olla semmoinen ikään kuin konkreettinen tapa taas sitten tuoda se asiakas siihen omaan arkeen niin kuin kaikista tärkeimmäksi. Että jos sä aloittaisit niin kuin aamun aina asiakkaan kanssa. Mutta me jätetään tämä kytkentä tekemättä, että me ei niinku mietitä, että mitä se strategia ihan oikeasti sit tarkoittaa, mitä meidän pitää muuttaa, että se rupeaa toteutuu. Et siihen astihan se on vaan, niin kuin säkin sanoit, se on vähän niin kuin me vaan toivotaan, että niin kuin ihmiset itse ohjautuu ja niin kuin jotenkin ymmärtää, mitä heiltä odotetaan. Kyllä. Just näin. Mulla on pakko muuten kysyä, niin kuin tavallaan mä mietin just että kun strategian onnistumisessa ja käytäntöotossa ja implementoinnissa ja rakkaalla lapsella monta verbiä ja nimeä ja näin. Paitsi jalkauttaminen. No joo, jalkauttaminen. Mä tykkään jotenkin tavallaan, niin mä itse asiassa mä en ole koskaan jutellut, sä et tykkää kans siitä käsitteenä, kun siinä tavallaan jotenkin se jalka tekee sen, että tässä nyt on joku pallo ja jalkautetaan, lyödään jalalla perään, että nyt strategia perkele tyyppinen, niin kuin tiedät, se tulee vähän semmoinen old school. Sä oot samaa mieltä, että se niin jalkauttaminen, joo, mä oon kieltänyt sinun asiakkailta. Okei, erittäin hyvä, koska mä oon aika lailla samaa mieltä sun kanssa niin kuin tästä. Nyt niin kuin tavallaan eka kyssäri mulla on oikeasti se, että jotta strategia saadaan arkeen ja onnistuu, niin mä haluaisin vähän jutella tästä, sä hyvin tavalla lähdit johdattelemaan sitä, mutta nyt sanon sen, että mikä vastuu lopulta on NS-johtajalla, esihenkilöllä sitä, mikä vastuu sulla on yksilönä? Mä jo paljastan vähän tämän mun kaksiosaisen kysymyksen, koska jos mä menen johtajaa ja johtamiseen, niin kyllä mulla itse asiassa mä oon huomannut, mä en tiedä, onko mä keksinyt tämän sanonnan, mä veikkaan, että olen, pahoittelut, jos joku muu on keksinyt se ennen mua, mutta mä oon usein oikeasti sanonut, tai elämäni aikana, kun on ollut myyntiä coachaan, niin mä oon huomannut oikeasti, että jokainen yritys on lopulta johtajansa näköinen. Se on ihan sama, minkä oikeasti kokoinen. Se voi olla satoja tuhansia ihmisiä globaalisti. Jokainen yritys tavalla tai toisella johtajansa näköinen. Kuinka paljon sä asetat roolia tätä vasten? Nyt tämä on nyt hyvin ohjattu kysymys ja johdatteleva myös, mutta siis onko johtajalla ja johtamisella merkitys strategia onnistumisessa? Nyt pitäisi varmaan esittää vastakysymys. Niin. Mikä on ikään kuin johtajan tehtävä yrityksessä? Mitä varten johtaja on sinne palkattu? No varmaan riippuu yrityksestä, mutta ensimmäinen, mitä mulla tulee suoraan vastaan, se, että kyllä johtajan tehtävä 2 asiaa on näyttää se suunta, mihin ollaan menossa, ja toinen on se, että oikeasti tukea ja poistaa kaikki esteet siitä, että siihen suuntaan päästään. Siinä on mulla ainakin 2, mitä automaattisesti tulee mieleen sen enempää ajattelematta edes syvällisesti. Mä sanoisin, että tähän varsinkin strategiaan, jos ottaa suoraan relaation, niin johtajan tärkein tehtävä on toteuttaa yrityksen strategiaa.
Ja nyt pitäisi pitää niin kuin pitkä hiljainen tauko ja niin kuin antaa tämän niin kuin tavallaan sähän olet sinne palkattu toteuttamaan yrityksen strategiaa. Sitä sulta niin kuin odotetaan. Sä oot firman niin kuin palveluksessa. Sä et ole siellä niin kuin, sulla itselläsi ei, mä aina sanon, että kun johtajapositio on semmoinen, että pitäisi niin kuin ymmärtää, että on niin kuin firman sen isomman vision, tavoitteen, strategian palveluksessa. Sun tehtävä on huolehtia siitä, että se toteutuu. Ja kyllä mun täytyy myöntää, niin kuin sä sanoit on, että niin kuin tosi monessa tavallaan strategia tai johtaminen on niin kuin sen johtajansa näköinen, niin tämähän on itse asiassa vähän se haaste, että sit saattaa olla niin, että me jossain kohtaa unohdetaan se, että mitä varten me ollaan, mitä tehtävää, mitä perustehtävää me ollaan siellä niin kuin toteuttamassa. Et ensin pitäisi ehkä niin kuin katsoa peiliin se, että oletanko mä, että strategia on ihmiset on täällä mua varten, vai olenko mä täällä nyt niin kuin ihmisiä varten. Erittäin hyvin sanottu. Ja sitten just tämä klassinen, oliko se Peter Drucker taisi just sanoa tämä, että kulttuuri syö strategiaa aamupalaksi. Tätä on käytetty ihan niin kuin väsymiseen asti on varmaan niin kuin kymmeniä, vähän niin kuin myynnissä tämä määrä, suunta, laatu sanonta, mutta eikö se varmaan aika lailla niin mene, ja kyllähän se johtaja ja johtamistyyli aika lailla sitä kulttuuria niin kuin määrittää sitten lopulta. Niin, mutta kulttuurikin on rakenteita. Niin. Ja sitten se on täysin tai seurausta ehkä rakenteista jopa. No tietyllä tavalla, joo, mutta siis kulttuuri on yksi johtamisen työkaluista. Joo. Ja tämähän on se, että tämä jos voi olla, että aiheuttaa jollekin pikkasen semmoisia niin kuin hämmennystä siitä, kun mä usein puhun että näitä johtamisen työkaluista, että organisaatiohan on yksi johtamisen työkalu. Eli ne ihmiset, käytännössä tänä päivänä tosi pitkälti ne ihmiset on sun ainoa työkalu sun strategian toteuttamiseen. Ja sekin pistää jo vähän miettiin. Mä en tarkoita täällä sitä, että ihmisistä pitäisi puhua resursseina, että ne olisi vaan niin kuin, tiedätkö, vasaroita ja nauloja ja niin poispäin. Mutta käytännössä ajatuksen tasolla, jos ne on ne kaikki, mitä sulla on, jotta sä pääset sinne sun tavoitteeseen, niin sun pitää pystyä myöskin toisaalta nostamaan, niin kuin johtajana erityisesti, itse siis tavallaan tasoa, vähän niin kuin helikopteriperspektiivin, että sä katsot sitä niin kuin porukkaa ja sitä organisaatiota, miten se on järjestetty, onko meillä oikeat henkilöt oikeissa rooleissa, oikeissa tehtävissä tekemässä oikeita asioita. Kyllä. Koska ne on käytännössä ne työkalut, mitä sulla siellä on. Se on niin kuin yksi selkeä niin kuin näistä johtamisen työkaluista. Ja toinen on sitten tietysti johtamisjärjestelmä, eli nimenomaan nyt se on sitten se hardcore niin kuin rakenteita, toimintamalleja, prosesseja, mittareita, tavoitteita, you name it. Ja sitten kolmas on kulttuuri. Se on työkalu ennen kaikkea siihen, että niin kuin, miten niitä asioita tehdään, miten me niin kuin varmistetaan se, että ne tavoitteet toteutuu. Ja mun on pakko muuten tietyllä lailla todeta, että kun mäkin kuitenkin aika huippuorganisaatioyritysten kanssa, jotka on globaalisti niin kuin todella menestyneitä toimin, niin itse asiassa ne tosi paljon satsaa tähän kulttuurityökaluelementtiä, nimenomaan niin kuin ennen kaikkea arvomaailmaa, eli tavallaan tiedätkö kaikki ne niin kuin sun terminologialla rakenteet, mun terminologialla konseptit ja prosessit, niin tietyllä lailla ne on siinä taustalla, mutta sitten lopulta oikeasti, että minkälaista käyttäytymistä, osaamista vaikka niin kuin ihmisistä haetaan, niin se arvomaailma ohjaa todella monia toimia sitten lopulta niin kuin oikein eri tilanteissa. Siinä aika paljon käydään johtamisjärjestelmässä ihan one-to-one coachingina, niin kuin tiedätkö sitä, että jos on tietyt arvomaailmat niin kuin laitettu, monesti mä niin kuin sanoisin, että hyvät arvot on just, että ne jollain tavalla niin kuin kertoo niin kuin tavallaan haluttua niin kuin toimintaa, että niin kuin käyttäytymistä tietyllä lailla, että ne ei ole semmoisia yleismaallisia, vaan suureita, niin se on jatkuva peilaus siihen arvomaailmaan, että miten hyvin se on toteutunut ja näin. Ja mun mielestä tämä on niinku myös semmoinen mielenkiintoinen just elementti, että edistykselliset organisaatiot tosi paljon siihen kulttuuriin työkaluna nimenomaan satsaa, mutta ehkä se on varmaan luontainen, tietyllä jopa lineaarinen kehittymisen niin kuin polku, että ensin pitää ne rakenteet ja muut laittaa kondikseen ja sitten tasot vaan vähän siinä niin kuin muuttuu. Siis mun kokemuksen mukaan toi vaihtelee ihan hirveän paljon yrityksistä, mutta se on totta, että isommilla yrityksillä on yleensä vähän enemmän niin kuin resursseja ja paukkuja laittaa sitten tuohon kulttuurityöhön ja vaikka arvotyöhön ja siellä sitten ollaan niin kuin valmiita myös panostaa siihen, koska nähdään se työntekijäkokemuksen niin kuin merkitys tässä kokonaisuudessa. Sitten jos sä oot vähän niin kuin pienempi firma tai voi olla, että vähän niin kuin tiukkaa tekee niin kuin talouden kanssa, niin sitten sä mietit, että kun pitäisi niin kuin pystyä palkat maksamaan, niin sitten se kulttuurityö ei välttämättä ole se ensimmäinen, mihin halutaan niin investoida. No ei totta. Mutta, mun mielestä on väärä sanoa investoida niin. Ehkä joo, mutta siis niin kuin sillä, että
tietyllä lailla, kyllä siinä varmaan niin kuin on, että mä huomaan vaan, että mentaalipuolellakin pystyy aika paljon niin kuin muuttaa, vähän niin kuin nostaa sitä itsetuntoa, niin 1-2 alkaakin toimia. Ja tästä, niin, ja nyt me päästään tähän, kun puhuttiin siitä, niin kuin, että miten strategiat viedään käytäntöön. Ja siis me ajatellaan, että tämmöisessä toimintaympäristössä, missä me eletään tällä hetkellä, että siis tosi haastavaa, on epävarmaa, kaikkialla on niin kuin kustannussäästöt päällä, mihinkään ei investoida ainakaan mihinkään uuteen. Ja sitten niin sanotaan, että no ei me voida oikein tehdä mitään, koska A, meillä ei ole aikaa, B, meillä ei ole rahaa, eikö niin? Tämä on niin varmaan ne yleisimmät, mitä me niin kuin kuullaan ihan kaikkialta tällä hetkellä. Ja sitten mä haastan aina tässä kohtaa, mutta onhan meillä ne olemassa olevat rakenteet, toimintamallit, prosessit, käytänteet, tiimipalaverit, kuukausipalaverit, asiakastapaamiset. Et kysehän on siitä, että miten sä uudelleen muotoilet ne olemassa olevat asiat siten, että ne tukee sen sun strategian toteutumista. Jos kulttuuri on sulle tärkeä asia, niin sun pitää vaan niin kuin miettiä fiksulla tavalla se, että miten sä niin kuin integroit sen tai syötät sen sisään näihin olemassa oleviin asioihin. Sen sijaan, että sä niin kuin lähdet luomaan jotain uutta. Eikö niin? Aika hyvä, mutta hei, nyt se toinen tähän jakson niin kuin aletaan niin kuin loppua kohti menee. Nyt se toinen kyssäri on sitten just se, että miten se yksilövastuu, koska nämä on kuitenkin hyvin paljon, niin kuin, mitä mekin tässä nyt juteltiin, niin lopulta sitten niin kuin johtamistasoasioita. Miten se yksilövastuu, että niin kuin mikä on yksilön vastuu strategian toteutuksessa ja lopulta niin kuin onnistumissa? Miten sä sen avaisit? Tämä on itse asiassa oikeasti tosi haastava kysymys. Koska... Mä tiedän, mä oon haastava kaveri. Joo, ei kun tämä on oikeasti niin kuin, tämä on haastava kysymys, koska joo, me voidaan asettaa yksilöille tavoitteita, mutta niin kuin me jo tässä todettiin, että sehän ei ole vielä tae toiminnasta. Joo. No sitten millä tavalla me voidaan ikään kuin muotoilla sitä yksilön arkea sillä tavalla, että se tukisi niiden tavallaan sitä toimintaa tai tavoitteiden saavuttamista. 2 asiaa tulee niin kuin tästä mieleen. Totta kai yksilöllä ehkä se oma niin kuin halu, kypsyys niin kuin miettiä ja pohtia sitä strategiaa niin kuin omasta näkökulmasta, mitä tämä mulle tarkoittaa, mutta se tuppaa olemaan semmoinen, että se aika nopeasti sitten niin kuin häviää. Että jos et sä jollain tavalla niin kuin itsestä koko ajan niin kuin ylläpidä sitten taas niin kuin johtajana niin kuin tuo sitä jatkuvasti sitä viestiä. Mutta sen sijaan mä ehkä hakisin vähän tuolta käyttäytymisen muotoilusta nyt pikkasen meille niin kuin vinkkiä siihen, että miten tämä voisi tapahtua. Otetaan esimerkiksi semmoinen aika klassinen kokemus, kun mennään ruokakauppaan. Ja jos huomaat, niin tai huomasit muutama vuosi sitten vielä, kun mentiin heavy-osastolle, vihanneshedelmä niin osastolle, niin siellä oli paljon näitä hedelmäpusseja, oli niitä, siis ihan valkoisia läpinäkyviä muovipusseja, Kyllä. mihin pakattiin hedelmät ja vihannekset, punnattiin ja mentiin kassalle. Ja sitten tapahtui jotain ihmeellistä ja jotain ärsyttävää ehkä jopa. Yön ylitte, kun menit sinne niin kuin kauppaan, niin yhtäkkiä niistä 4 niin kuin läpinäkyvästä muovipussista, niistä olikin 3 oli tullut näitä vihreitä biopusseja, jotka hajoaa saman tien, kun sä yrität pistää sinne jotain painavia omenoita. Kyllä. Ja kysyttiinkö meiltä yksilöinä, asiakkaina, että halutaanko me niitä vihreitä biopusseja niin kuin 3 kertaa enemmän kuin niitä läpinäkyviä. Mutta huomaatko, mitä on tapahtunut tässä niin kuin vuosien varrella? Me ollaan pikkuhiljaa opittu ehkä tarttuun hieman useammin niihin vihreisiin pusseihin. Me ollaan ruvettu ymmärtää, että... En mä osaisi enää niitä läpinäkyviä ottaa. Nimenomaan. Eli kun meillä ollaan pikkuhiljaa ymmärretty, että minkä takia ne vihreät pussit on siellä, ymmärrys on kasvanut, että tämä on ehkä niin kuin pitkässä juoksussa niin kuin hyvä asia. Mutta näinhän meidän käyttäytymistä niin kuin muotoillaan ja ohjataan. Ja tästä tullaan niin kuin siihen, mä sanon, että yksilön vastuu on sitten kuitenkin aina niin kuin rajallinen. Meidän pitää tukea, meidän pitää niin kuin tietyllä tavalla mahdollistaa ja sitten toisaalta myös vaatia. Eli asettaa ne raamit ja reunaehdot, missä niin kuin sitä työtä tehdään. Ja sitten se niin kuin totta kai se hyvän johtamisen kautta niin kuin varmistaa, että siinä myös pysyy se motivaatio. Niin, toi on mun mielestä mielenkiintoinen ja se oikeasti, jos sä mietit strategian toteutumista niin kuin isommassa mittakaavassa, niin tietyllä lailla se, että yksilöt haluaisi hirveästi vaikuttaa siihen myös siellä arjessa, niin se ei vaan niin kuin mahdollista. Sitähän sä niin kuin kerrot tämän tarinan kautta. Et tietyllä lailla pitää vaan, niin kuin, mä sanoisin, että meneekö se jopa sitten ihan niin kuin, tiedätkö, niin kuin rekrytointiprosessi ja muutakin, että varmaan siinähän kumpikin osapuoli punnitsee
tietyllä lailla, että kohtaako meidän yhteiset arvomaailmat ja tavat niin kuin ylipäätänsä. Et mun mielestä niin kuin, tämäkin on hyvä, että sit vaan pitää go with the flow tyyppisesti, vaan heittäytyä, tiedätkö, niin kuin yksilönä siihen niin kuin prosessia hyväksyä, että tiettyjä linjauksia, tiettyä arvomaailmaa yritys edustaa ja se sitten niin kuin noudattaa sillä strategian kautta. Joo, siis tuosta näkökulmasta toi on mun mielestä aika hyvä kela, että sä ehkä niin kuin voisit ison korporaation, 150 000 työntekijää, strategiat tulee. Mä haluan, että mä kuunnellaan. Niin, siellä, ja mä pääsen vaikuttamaan. Joo, no totta kai aina voi vaikuttaa ehkä siihen niin kuin omaan työntekemiseen, mutta ehkä just tämä, että jos kysymyksen asettuu, että yksilön vastuu niin strategian toteutumisesta, niin tuommoisessa tilanteessa se nyt varmaan ei enää ole muuta kuin se, että sä hoidat tietysti sun oman tonttis niin kuin mahdollisimman hyvin. Mutta sitten ehkä mä sanon tähän väliin, että jos me mennään pikkusen taas pienempiin, kun itsekin tässä nyt niinku miettii, kun käydään luonnollista dialogia, niin kyllä tietyllä lailla se, että jos näkee niinku, tiedätkö, epäkohtia, mutta niinku, tavallaan aina, mä niinku itse on usein just sanonut, että älä tuo ongelmia vaan ratkaisuja, että se on niinku helppo vaan mennä jonkun strategian ja johdon taakse, miksi joku ei toimi, kun se, että yrittää itse, tiedätkö, kans vähän niinku ratkaista ja tuo niitä ideoita, että mitä voisi jatkossa tehdä oikeasti paremmin, niin tämä on mun mielestä vähän se omakin asennoituminen, että onko mä nyt vaan duunissa täällä, tiedätkö, perusduunarina vai niinku näin, että siinä on monta semmoista niinku mielenkiintoista elementtiä, että edistää myös itse niitä asioita, eikä tavallaan niin kuin me aina sen taakse, että tämä on nyt joku johdon tekemä strategia ja niin kuin näin. Että, niin, no tuossa me palataan käytännössä siihen, mikä sysäsi mut aikanaan tänne strategiapolulle. Mä olin nimenomaan se yksilö, joka nosti esiin aina niitä kehityskohteita, tai jos huomasi, että on jotain korjattavaa, että tämän voisi tehdä toisin, ja olin ehkä aika niin kuin äänekäs siinä niissä mielipiteissäni ja näkemyksissäni. Siis totta kai meidän pitää pyrkiä, niin kuin ehkä meidän se yhteinen, en mä sano, onko se yksilön vastuu, se on enemmänkin niin kuin sit sen yhteisön, niin kuin kollektiivinen niin kuin vastuu. Että jos me niin kuin tunnistetaan jotain selkeästi semmoista siinä arjessa, mikä ei toimi, niin siihen pitäisi pystyä niin kuin puuttumaan. Mutta tämä menee aina niin hirveästi sen negaation kautta, kun me puhutaan tämmöisistä asioista, että ehkä siksi kääntäisin sen takaisin siihen, että miten me voidaan yhdessä niin kuin oppia. Että sitten on se niistä niin kuin huonoista kokemuksista tai hyvistä kokemuksista, mutta kuitenkin, että meillä olisi sitä vuorovaikutusta ja dialogia, että mikä toimii, mikä ei toimi, miksi ehkä ei toimi. Että myös semmoista niinku kriittistä ajattelua ja niinku harjoitettaisiin sitä. Että varsinkin tässä ajassa, mitä enemmän tekoäly vie meiltä sitä tietotyötä pois, niin sen tärkeämmäksi tulee sit toisaalta se meidän nimenomaan kriittiset ajattelun taidot ja kyky niinku rakentaa sitä tulevaisuutta. Että siitäkin syystä niinku ehkä enemmän sitä korostaisin sitä yhdessä oppimista ajattelua. Pakko muuten tuli tuosta tekoälystä vielä mieleen, niin ne tulee, niin kuin mä sanoin, niin valtava äkkiä kaikki niin kuin aika rajutkin muutokset markkinoilla ja niin kuin muuta, että mikä sun mielestä on ylipäätään ketterä niin kuin tapa tähän niin kuin tarkastella strategiaa, että mikä on, koska niin kuin aikanaan, kun sä sanoit, onko se ollut 15 vuotta se isi, mä musta jo näkee, että se on aika moista, että siellä varmaan tarkasteltiin, tai itse asiassa mun täytyy kyllä todeta, että no, sanotaan nyt ääneen tällä tavalla, että eräskin oikeasti aika tunnettu brändi, niin kyllä se mut pysäytti, kun siellä oikeasti iso johtaja sanoi, että hei Kert, että meillä kvartaali on 25 vuotta. Että niin kuin tiedätkö näin. Että tietyllä lailla, että siinäkin on jotain kaunista kylläkin, mutta se, että mikä on se ketterä tapa tarkastella strategiaa, mitä sä sanoisit? Onko se niinku päivittäin vai viikoittain vai kvartaaleittain vai miten sä näet, että pysytään ajan tasalla? Niin, että adaptiin, onko meillä enää semmoista, niinku, eihän meillä enää ole. Siis että jos sulla on PowerPointissa lukee jotain ja sanotaan, että tämä on niinku jonkunnäköinen suunnitelma 3-5 vuotta, niin se elää ehkä 3 kuukautta sellaisena ja sen jälkeen se on jo mennyt uusiksi. Että kyllähän se on niinku jatkuvaa päivittämistä. Me puhuttiin niistä valinnoistakin, että ne on niinku hypoteeseja ehkä parhaimmillaankin. Ja sitten me niinku validoidaan, me testataan tätä markkinoissa, me opitaan koko ajan, me päivitetään sitä meidän niin kuin strategiaa siltä osin. Että jos ne kriittiset niin kuin oletukset, että niistä me ei ole ehkä tässä keskustelussa niin puhuttu niistä kriittisistä oletuksista, mutta jos semmoiset niin kuin muuttuu, jos lähtee pohja joltain, mitä sä oot niin kuin ajatellut, niin sitten ehkä niin kuin täytyy ottaa vähän isompi kierros ja miettiä. Mutta tätä koko niin kuin ketterää strategiatyötä, niin sitähän edesauttaa hirveän paljon se, että jos me tehtäisiin sitä semmoista jatkuvaa tulevaisuuteen suuntautunutta luotausta siitä, että miten me kuvitellaan, että asiat voi niin kuin kehittyä tai mennä. Eli ihan skenaariotyöskentelyä. Yeah. Ei sen tarvitse olla niin kauhean niin kuin raskasta,
mutta että ylipäätänsä niin kuin käytä sitä keskustelua, että aina, ja tämä on ehkä tärkeä, että koskaan ei saa olla vain niin kuin yksi vaihtoehto tulevaisuudelle. Että aina pitää olla 2, mieluummin 3. Ja sitten niin tavallaan sä oot vähän niin kuin peilannut ja miettinyt, no mitä me tehdään, jos tulevaisuus lähtee suuntaan A, mitä me tehdään, jos se lähtee kehittyä suuntaan B, ja mitä me tehdään sitten, jos se meneekin suuntaan C. Että meillä olisi aina niin kuin jonkunnäköinen pläni olemassa, että mitä me sitten tehdään. Toi on hyvä pointti, ja mä luulen, että itse asiassa yritykset on aika hyvin oppinut tässä matkan varrella. Tässä on tapahtunut paljon. Korona oli ensimmäinen semmoinen pamaus, että 1-2 niin kuin firmoilta lähtee vaan koko liikeideat ja niin kuin pohja pois. Ja sitten on tietysti ollut Venäjän hyökkäys sinne tänne ja vaikka mitä tekoäly tulemista. Että pitää jatkuvasti olla. Että mun mielestä se skenaariotyöskentely, mutta mä luulen, että siinä ainakin mitä itse olen huomannut, että on kyllä niin kuin yritykset valveutuneet, kun niin kuin tavallaan on opittu siihen, että se arki voi olla aika hektistä ja siellä voi muuttua tosi nopeasti noin kuviot. Että voi muuttua. Ja sitten toisaalta aina mä pohdin niin kuin tässä aika usein asiakkaiden kanssa sitä, että jos kaikki muuttuu, niin mikä ei muutu. Eli tavallaan, että mistä me sitten pidetään kiinni. Ja se voi esimerkiksi olla ne olemassa olevat asiakkuudet tai joku. Ja sitten nämä asiakkaat on siitä hyvä esimerkki, että niin kyllähän heidänkin niin kuin se toimintaympäristö ja kaikki tekeminen, ne on samanlaisessa vapaa-pudotuksessa tietyllä tavalla kuin me itse ollaan. Kyllä. Että sitten jälleen kerran se, että meidän pitää olla jotenkin hereillä niissä muutoksissa, että miten me pystytään taas niin kuin tukemaan sitä asiakasta paremmin siinä, niin kuin niissä heidän tavoitteissa. Tuo on aika hyvä. Amazonihan taisi Jeff Bezos sanoa, muistaakseni jotenkin näin, että tulevaisuuden kannalta ei ole niinkään merkityksellistä, mikä muuttuu, vaan se, mikä tulee pysymään ennallaan. Yep. Ja mun mielestä se oli aika hyvin sanottu, että mun mielestä se strategiahan lopulta kannattaa pohjata, että siinä on mun mielestä nyt upeutta just se, että meidän kvartaali on 25 vuotta, tiedätkö, että siellä on kuitenkin se, jos sä mietit nyt vaikka myynnissäkin, niin mikä ei tule muuttua todennäköisesti koskaan kuitenkin se tavalla tai toisella, kyllä me halutaan sitä henkilökohtaista palvelua, tavalla tai toisella ihminen myy ihmiselle, ja totta kai voi olla, että jossain vaiheessa tulevaisuudessa tekoälypotit vaan käy tietynlaista keskustelua, mutta sitten kuitenkin se neuvonta ja tavallaan se palveluelementti, niin kyllä mä koen, että niin tietyllä, jos se ponnistaa ja hakee sitä kautta sitä strategiaa, niin siinä niin myös leivotaan samalla niitä voittajia, eikä niin, että nyt kun on trendinä tekoäly, niin nyt puhutaan vaan AIsta. Sitä niin kuin näkee itse aika paljon nyt tuolla IT-talossakin, kaikki on AI-taloja, niin kuin 1-2, että kunhan vaan se AI sitä tavalla tai toisella löytyy, niin se on tärkeää, että se on ihan sama, mitä se niin kuin oikeasti tarkoittaa nyt vähän provokatiivisesti heitettynä, mutta hymähit siihen malliin, että taisi osua. Totta kai se on, mutta se on ihan totta kai, koska se on niin valtava trendi tällä hetkellä ja fiksut yritykset ymmärtävät tarttua siihen ja se on se isoin kysymys ihan aidosti tällä hetkellä varmasti kaikille. Mutta mun mielestä just toi niin ajatus siitä, että no mikä sitten pysyy, kun kaikki muuttuu. Että kyllä ainakin me halutaan uskoa, se on meidän vahvin hypoteesi, että tämä inhimillisyys ja vuorovaikutus kuitenkin tulee säilyä. Totta. Hyvä. Hei, meillä alkaa nyt jakso olla sillain niin kuin aikataulussa, tämä menee äkkiä tämä aika, kun katsoo, että niin aika semmoinen niin kuin hyvä mittainen kokonaisuus on saatu aikaisiksi. Ehkä tietyllä lailla, mä nyt siinä mielessä, mun mielestä me ollaan käyty nyt aika hyvin, että jotta strategia onnistuu, niin mä niin kuin vähän niputan yhteen, että me lähdettiin liikkeelle, että pitää olla se kirkas visio, pitää olla ne konkreettiset valinnat. Sitten me ollaan puhuttu tietysti paljon just sitä, että mitä se johtamisen osalta tarkoittaa, yksilön vastuu, kulttuuri. Onko jotain jäänyt nyt vielä sillä sanomatta, että Riikka Tanner nukkuu yönsä huonosti tämän päivän jälkeen, vai onko kaikki oleellinen nyt tietyllä lailla strategia onnistumiseksi niin käyty nyt tässä läpi? No se on hienoa niin kuin tiivistää tällainen tuntiin, niin. Että tässä tuli niin kuin strategian tärkeimmät. Nimenomaan. Kyllä. Mutta siis aika pitkälti perusasioistahan tässä kuitenkin puhutaan, että jos niin kuin ne tärkeimmät sitten jollain tavalla nostaa, niin kyllä se visio, siis se, että meillä olisi oikeasti kirkas ymmärrys siitä, että mihin me ollaan menossa. Visio oikeastaan vastaa kysymykseen, missä me halutaan olla tulevaisuudessa. Se ei vastaa niinkään kysymykseen miksi, se on enemmän sitä purposen juttua tai mission juttua. Yes. Eli kirkas visio. Kyllä. Sitten tietyllä tavalla just ne valinnat ja ehkä semmoinen niin kuin kirkas ajattelu. Siitä me ei ole niin paljon puhuttu. Et meillä on ehkä tässä niin kuin häviämässä jonkun verran tästä niin kuin strategiatyöstä se kirkas ajattelu. Me mennään pikkasen liian helppojen valintojen kautta. Just niin kuin mä jossain kohtaa viittasin siihen, että kaikilla on samat niin kuin 5 tavoitetta. Niin se, että mikä sitten enää aidosti erottaa, niin tähän me tarvitaan niin kuin lisää panoksia siihen kirkkaaseen ajatteluun. Mutta just näin, sitten ne niin kuin, tosiaan niin kuin valintojen tukemiseen ja sitten ne rakenteet. Että niissä se lähtee. Visio, kirkas ajattelu, valinnat
rakenteet. Ei lisättävää. Kiitos Riikka tästä jaksosta. Kiitoksia. Ja hei, me jatketaan taas seuraavien jaksojen parissa, niin kiitos, että olit seuraamassa Myyntipodia joko kuunnellen tai videon myötä. Kiitoksia.